Ei oo. Ai joo, no. Heippa. No heippa. Rahat tänne. No ei oo, mutta onks sulla? Mulla 20. On. No. Kiitos Eli. Kiitos Eli, hei. Niin mitä? Rahaa. No ei oo. No, ei oo kyllä muutakaan. Joo, tullaan. Ei, myyntisjärmeä. No joo, olis mulla taas 10 kappale. No, mä voin 20. Voi, kiitos sulle. No kiitti. Joo, tullaan. Hei, kes muuten, onko sulle sumopo? No. Joo, no ei se ainakaan, en mä tiedä kenen se on, ei oo. Ai ei oo sun, et vissiin tiedä kenen on. No ei oo. Kiitos. Kiitti tiedosta. Moi moi. Joo, tullaan. Terve hei, mä viittisin tulla auttaa kun mulla jäi jalka toi mofo alle. Jaa, miten pahasti kävi? Jaa. Hei, miten sä pääsit muuten tänne pimpottaa? Oot sä joku pimpää? Mä en oo mikään pimpaa, mä vaan pimpotin mut, että viittisin tulla auttaa kun mulla jalka jäi tonne väliin. No, voidaan käydä nyt kohta, että miten pahasti se nyt kävi tässä. Joo. No katsotaan nyt, miten se jalka jäi siihen kiinni. Joo, kyllä se mulla jäi ihan tonne pytyyn ja tonne väliin, että sinne niin jäi. Ja nyt niissä saa tulla irrottaa. Tonne se jäi, että ei se yksinään lähde, että se on niin pahasti tuossa saari, kun se puristelee sen tossa.